voi vettiä. Kyllä joulupukkina oleminen on rankkaa. Erkille tein leekojunan juuri pajalla. Hirmu nälkä painaa. Safka loppu on kaapista. Muori on kalassa. Tulis ees poro näkyviin. Hei joulupukki. Kato Petteri punakuono. Kato joulupukki paksu maha. Äläs rupee irtonenä soitteleen, nimittäin tulee noutaja. Tiedätkö mikä on jäänyt pakkaamatta? Nyt en tiedä pukki hyvä, koska vien lahjoja kilteille lapsille. Jatimatik on jostain syystä jäänyt pakkaamatta. Ammun sinut rusinaksi, teen poron käristyksen. Voi pukki hyvä, nyt rupes pelottaa ja jännittää ja tuttaa. Paketista kaivan jatimatikin, tossahan se on ja... Oi, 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 oi. Poron käristys uuniin laitetaan, muorin kalastus ei toimi. Dviu, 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 sanoo poliisi, joka tulee pukkia noutamaan. Korvatunturin turhin vallesmanni tulee tuolta noin, joka sanoo, nyt lähdetään lusimaan, sillä se on vissi juttu. Saanko ensin heittää jatimatikkini korvatunturin alla olevaan allanpeen? Heitä pukki hyvä, sillä se on viimeinen tekosi tunturissa. Sinne meni jatimatik, jonka olin paketoimatta jättä. Ja nyt lähti pukki perässä. Perärööri paukkuvat.